Tämän uistimen uintiasento on hyvä. Suosittelen ostamassa kaksosaisia uistimia. Pitkä tapsi, koska niillä ei voi hauki ihan niin helposti purra hajalle tuota tapsia sitten. Ahvenilla on vähän parempi, toi pienempi mikä mullakin on nyt. Mä voin kyllä tuolla sitten kotona kuvata joskus kalastusvideo. Mä oon yhden mun kaverin kanssa, mulla on kovia kalastaa, niin mä annan sen kanssa käymään kalassa. Mä voin sen kanssa joskus kuvata kalavideo. Me ollaan sen kanssa, jos me lähdetään kalaan, niin me ollaan vähintääkseen 4 tuntia kalassa. Lähdetään joskus, mennään joskus 8 aikaa ja tullaan sitten illalla 1-12 aikaa. Täähän pohjassa sitten. Sitten oli tosi värikkäät ruohouistimetkin on tosi hyviä. Ne jää pohjaan kiinni. Mä eilen testasin, niin mä heitin aika pitkälle se ja sitten mä jätin sen tonne, kun mä oon kelannut, niin sitten tuli pohjaa pitkin. Kyllä se ihan huomasi, silleen pomppi tälleen siellä ja hyviä uistimia on nekin. Jos ihmettelette mikä tuolla mun virvelin päässä on, niin se on mennyt poikki sieltä. Tää tippuu autotielle, kun meni myös kalaa. Toi pää hajosi, nyt sieltä piti sahata pieni pätkä ja laittaa sitten Jeesusveittiä sinne. Vähän tonne päähän ja ei tää Suomen kesää on. Vettä sataa joka viikko vähintään. Mullapa onkin teille huomenna yksi pieni yllätys mun videosta. Koska se on yllätys, niin mä en kerro, mitä siellä tapahtuu. Semmonen video se on, että sillä ainakin uskoistelee vaan näyttökertoja ja lykkäyksiä. Sen mä voin luvata. Nyt se on kyllä jotenkin väärin. Ai joo, se on tolleen jäänyt kiinni. Tää nyt toi siima tohon koukkuun kiinni. Se on ainut huono juttu näissäkin. Voi käydä näinkin. Sitten just niin kaikki semmoset lipat on hyviä kalastamiseen. Tuolta noin. Koukukki pitäis vaihtaa. Niin jos tästä haluatte tutoriaalin tohon niin siiman vaihtoon, niin mä voisin teille semmosenkin tehdä. Joskus. On nyt vähän jäykkä. Ai joo, se on nyt tuolta. Huhhuh. Se on nyt täältä päästä. Mutta kun tää videon täällä olen tässä, niin muistakaa tilata ja tykätä videosta. Se ois moro!